Moikka vaan kaikille ja hyvää huomenta. Siis ihanan rento aamu, ei voi muuta sanoa. Tosiaan siis eilen tuli sykittyä heti aamusta asti aivan jumalattomalla vauhdilla. Koska siis tuli eilen aamulla kuvattua teille toi vai lesbojutut kakkonen. Ja mä en eilen aamulla ehtinyt pahemmin chillaamaan tässä sohvalla kahvikupin kanssa. Nautin tästä. Muutenkin tulos tänään ihanan chillipäivä, ei tarvitse venyä mihinkään ihmeellisimpiin urheilusuorituksiin. Mut joo, nyt mä katselen parit tube-videot ja mietin sitten elämää eteenpäin. Kello on nyt vähän päälle 11, vois vähitellen alkaa kampaa naamaansa, koska mun pitää kuitenkin käydä tänään keskustassa. Tää on tosiaankin se päivä, kun tukka ei totta tippaakaan. Tää on nyt sotaa, koska mä en oikeesti saa tän näyttää ihan hyvältä. En kyllä vielä tiedä miten. Mittavan taistelun jälkeen tukka viimein hyvin. Ja mun bussi lähteekin sopivasti tos varttin päästä. Se olikin vähän kylmä, mutta keväällä kuuluukin vähän palella, koska on niin tyhmä, laittaa liian vähän vaatteita päälle. Nyt tosiaan ajattelin vähän safkaa, kello on 2:30 ja mulla on aivan järkyttävä nälkä. Siis mä söin tossa oikeesti ihan liian nopeasti ja mulle tuli melkein huono olo sen takia. Ja mun piti ottaa sen takia ihan lepii tossa hetken aikaa. Joten lapset ja aikuiset, älkää syökö liian nopeasti, vaikka olisi kuinka kova nälkä. Siitä ei meinaa seuraa mitään hyvää. Nyt on mun aika leikkiä hetken aikaa kodin hengetärtä. Pitää meidän tiskata pestä vähän nyrkkipyykkiä. Inhoa muuten jälkimmäistä yli kaiken, mutta en mä ihan pelkkien kalsaritten takia viitti varata pyykkivuoroa. Nyt mä oon oikeesti niin tyytyväinen itteeni, mä oon tiskannut ja vienyt parvekkeelle pyykit kuivumaan. Nyt on kaikki niin hyvin. Ostin tänään muuten pitkästä aikaa vähän hiusjuttuja. En siis mitään hirveän ihmeellistä, mutta varsin tarpeellista. Lahden Sokoksella oli nää tarjouksessa. Nää 2000 maksoi siis yhteensä alle 6€. Tässä on tosiaan shampoo ja tässä on sitten hoitoaine. Ja nää tuoksuu ihan taivaallisen hyvälle. Sitten mä ostin vielä itselleni color maskia, koska mun tukka alkaa kellertää uhkaavasti. Ja vaikka mulla on ollut blondiväri päässä jo yli vuoden, niin mulla ei ole ikinä ollut ennen tätä color maskia. Mulla on ollut yleensä sitä Biocellin vastaavaa color maskia. Mutta siinä Biocellin maskissa on joku juttu, mistä mä en hirveesti tykkää ja sen takia se ei olekaan mulle se tuote. Joten mun oli pakko ostaa testin vuoksi tämä. Ja aion kyllä testatakin tätä tänään. Mutta en ihan vielä. Teetä ja sivistävää lukemista. Vitsi, toi heroinipäiväkirja on kyllä ihan pirun hyvä. Mä oon siis pari kertaa ennenkin lukenut sen kokonaan ja tää on varmaan kolmas kerta. Mä voin oikeesti suositella sitä, vaikka te ette dikkaiska myös Lake Roosta. Se on oikeesti kirjana ihan bueno. Nyt mä lykkään ton color maskin mun päähän, koska se saa vaikuttaa mun päässä ihan hyvän aikaa. Mua harvemmin jännittää tukan sävyttämisestä tuleva lopputulos, mutta nyt ollaan jännän äärellä. Koska siis mulla ei mitään aavistusta, mitä mun pitäisi tästä odottaa. No kyllä se kohtalaisempia nähdään, että mitä tästä tulee. Nyt on pakko sanoa, että en odottanut mitään tällaista. Saa nähdä kuinka paljon tää pörhelö tästä vaalenee, kun tää kuivahtaa. Joo, tässä vaiheessa mä osaan sanoa, että tää sävytysprosessi ei kyllä mennyt ihan putkeen. Mun tukka vaan näyttää tällä hetkellä siltä, että se olisi homeessa. Joten mä otan nyt tähän toisen sävytysrundin perään. Onneksi mulla oli vielä mun vanhaa hopeahoitoainetta. Ja mä toivon, että tää pelastaa vähän tätä tilannetta. Okei, en nyt tiedä, että auttaako tää ollenkaan. No, tällä mennään. Mutta joo, tää on täysin mun oma vika, että on tän värinen nytten. Mä pidin sitä sävytettä ihan liian kauan aikaa mun päässä. Huippis katsottu, nyt mä aloittelen, että tempparit alkaa. Mutta mä lopettelen tämän videon nyt tähän. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moikka!